Tähän ollaan Petäjävedellä. Minä olen matkalla Parkanoon tosiaan erämessuille, Pirkanmaan erämessuille. Ja tässä on Taavolla, pikku Taavonpia. Ja kohta lähdetään tästä jatkelemaan ajua. Ja tänne on kassas päivä, osaston kassasta, ja huomenna alkaa sitten messut. Messut ja näin. Niin. Eikä se auto kun lähteä jatkamaan matkaa. Siellä on muuten mulla virvelitti mukana, jos sattuu. Matkan varrella näkyy myös semmoisia mukavia paikkoja, mistä pystyisi heittelemään. Tuostakin, tuossa on aika heinikkoista tuo ranta, mutta semmoisia mukavan näköisiä houkuttelevia paikkoja, mistä voisi koettanut. Voi pelillä aina koetella, että tuleeko kalaa. Mutta ei se mitään, minä jatkan matkaa. No niin, teillähän alkaa nyt olla messuosasto palaaminen, ja Pirkanmaan erämessulla ollaan tosiaan, ja tässä on pitkät osastot meillä. Löytyy kaikki vavaat, kelaat, perhokelaat. Sieltä lähtee sitten tuos ikiseinä. Sieltä löytyy kuule. Löytyy sitä ja tätä. Palaan mitä rasioita, sitten löytyy kuhaa, ahvenlajitelmia. Siitä löytyy rapaalan kaikki nämä uudet nämä lusikat, mitä minäkin olen käytellyt videossa. Jerkit, sitten löytyy nämä rapaalapetoa. Sieltä löytyy sitten vaaput, ok varma. Löytyy kuhaa vaaput. Sieltä löytyy merimetsot. Siinä on kanssa kuhalle petouistelua harrastaa, niin ovat tykänneet tuosta merimetsosta kuhalle, ja perhonsidonta vehket, kaikki karvat löytyy. Siinä on tarjouskoreja. Humminpörit, kaikuluottamet, keulamoottoreita löytyy. Perhonsidonta välineitä, koukkuja kaikkea, niitä on kanssa paljon. Ja sieltä löytyy vavoistakin sitten, niin siitä löytyy esimerkiksi Joshinolta tuo täsmävertikaali vapaa. Sitten löytyy kasan Mikadolta tämä Apsara, mitä itsekin käytä täsmävertikaalissa. Ja sitten muita vapoja löytyy ihan lajista laittaa, haakivappa, ropsopappa, ahvenelle, kuhalle. Valikoimaa kyllä riittää, ja vetovapoja löytyy Daivalta ja Usselta eri merkit. Mutta ei mitään, tästä aloitellaan pikkuhiljaa jo jonkun ajan päästä agiin, ja sitten portit ja messut piässö käännistymään. Ei muuta kuin tervetuloa, jos vieläpä ootta tai näin, niin käymään messulla ja rupaattelemaan ja hakemaan vinkkejä. Tieltä saa aina tarransa mukaan, kun tulloa käymään. Joo, nehän messut alkaa olla loppusuoralla tältä päivältä. No, on tässä vielä pari tuntia, 7 asti. Huomenna on kanssa, eli huomenna lauantaina 10.7. Ja sunnuntaina on sitten 10.4. Siellä löytyy esimerkiksi niin tarjouskori, niin eurolla on jikejä. Tässä on taivan jikejä eurolla. Ja tätäkin kannattaa esimerkiksi koettaa täsmäjikkaksa. Kun on 12,5 senttinen, joskus se ottaa tähän pienempään, niin jompaan kumpaan pienempään tai isompaan, mutta suosittelen tätäkin mallia koettamaan. Jos tiellä lähellä asusta, niin kannattaa tulla hakemaan sitä daivoja. Ja sittenhän siinä on 4 kappaletta kympillä. On tässä näitä stormi erilaisia haakijikejä. Sitten tiellä on tämmöisiä 20 pusteja. Sieltä löytyy vaikka mitään jikiä, vaappua. Kaikenlaista messutarjosta. Kaikki vavaat on -20% messutarjouksena. Ja kaikki kelaat. Eli kaikenlaista löytyy. Siellä on Jussi,
Jussi päivystää siellä ja ei siinä mitään. Rukkehän käymään huomennakin messulla ja lopetellaan näihin kuviin ja tunnelle. vkstore.fi Seuraavassa jaksossa.